punainen palaa vilkkuu. Räikkä ja iso taustapää. Räikkä ja taustapää. Räikkä ja taustapää, kytkimen laippa irtos. Niin. Ei, kun se ottaa kiinni. Iso räikkä ja taustapää. Pitää olla. Ota taskuun näitä. Nää on ihan nyt morjens. Mut onneksi ei yksikään mennyt poikki. Pitää löysätä, niin saa täältä nää pois. Mitä siellä meni? Kytkimen laipan ruuvit kaikki irti. Onks yhtään jäljellä? Pidä tuota löysän. Onks yhtään jäljellä? Nää on kaikki ihan vääntyneitä. Oi, onks ne mukana yhtään? Ne on ne vanhat ruuvit. Missä ne on? Onko varmasti mukana? Mä ainakin laitan sen pakki. Ne siellä on. Miten ne löystyt? No vittu mä panin ne vittu niin apinan raivolla kiinni, Niin mutta mä muistan. Kato kun on nyt uudet pultit. Loctite. Ei, se voi olla virhe laittaa sitä. Noniin. Tuossa on vielä ihan hyvä yksi pakki. Sehän on aika hyvin. Sehän meni oikein hyvin. Varikko se kuuluu alkaa. Se on muuten semmonen juttu, että Honkasen poika ei tänään pääsekään enää ajamaan. Ei paskan. Pitäisikö sulla olisi tulla pyörittelemään näitä? Häh? No mä tuun pitää kiinni. Ootas. Oh. Tää 3 vie kiinni. Häh? 3 vie kiinni. Ota vähän penua paikka. Ai vittu, No eikö no kaikki lähti irti. Tossa alkoi meidän rutina kuuluu ja sitten kun rutina kuuluu, niin mä pysähdyn. Ei niitä voi työntää. Ne vielä menee poikki ne pultit sinne, niin sittenhän meillä on kiva.
Ei niitä kiinni tarvikaan laittaa. Pois. Sit me saadaan työnnettyä. Voi että. Oli huonot nuo uudet pulksit. No kun siis ne oli niin vittu siis tiedätkö, kun ne naks meni ei kiinni ja kiinni. Mä sanoin, että nämä menee pois. Kyllä ne kireet tuli, kun mä muistan. Se oli just oikein kova. Niin on, kato vähän sorvaantunut nyt. Tarvitsi pyörittää. Eteenpäin. Ei oo. Ota eteenpäin. Ei oo. Hake eteenpäin. Pienempi ruuvari. Ei se auta se eteenpäin. Täällä on jotain ruuveja. Käy jos hakee pienempi taustapää. Ei mihin hävit, tossa oli. Ei näytä enää mitään. Tää on mennyt ihan vittu. Niin. Käy hakee pienempi taustapää. Tossa olisi ruuvi. Passi ja maat tossa. Hyvin kiristetty. Kyllä ne tuli kireelle. Kiristettiin, mutta kato kun ne on vittu uudet pultit nyt. En tiedä mikä on. Näytä Lasse, minkä kokoinen sulla on? Se on isoin! Siitä seuraava keski, siitä yksi pieni. Ota vaikka 2. Ota piihditkin! Meidän lämmittely taisi olla tässä. No. Se oli hyvä, että meni tässä vaiheessa. No niinpä. Monta siellä on puukko siellä on? 4 autoa. Onko joku, siis oliko siinä kaikki kiinni? Oli. No ei, kaikkihan on morjens. Onpahan pehmosia puhuttiin. No musta tuntuu, että nää otetaan ihan kuraa nyt. Siis niistä tuli siinä paketin mukana, tai missä oli se laippa. Minkä paketin mukana? Se missä oli tuo laippakin. Siinä oli sama semmoinen pulti. On. Mihin sä laitat? No joko siinä pakin ylhänä tai sit siellä, missä on kytkinosat muutenkin. Okei. Otetaan tallille. No vaan vittu kun tää uusi laippakin oli, niin... Ihan uudenlainen Hakea ongelma. niin paikkaa. Tulee uusia puutteita. Ei uusia, mutta ne vanhat. Tästä tuleeko kiire? Niin tulee. Nyt pitää vähän alkaa hösuukin. Paljon kello on tätä? Mitä sä sinne jo... Hei vittu, viedään tänne varikoon! Ei pysty työntää! Varmaan noin paskasti! Otatko niitä pois vai? Joo. Ei pysty työntää, se ottaa noin ketjun kiinni. Se oli tässä jo ihan lukossa. Vittu! Sori, jos mä en pysty ottaa vittu. Kyllä joo, se siis pantiin kunnolla. Oo, kyllä ne tuli. En tiedä mikä on homman nimi. Kun vanha on hakenut niitä paikkaa. En tiedä mikä tuossa oikeesti on. Hevon paskaa. Jos puutti laitetaan kiinni, se on kiinni. No, Kyllä ne tuli. Kyllä kaksin käsin väänsi ihan samalla Ihan lailla. samalla lailla tuli. Napsuna vaan tää menee poikki vittu ihan. Nyt pistetään ruuviluketta niin kaikki. Saadaanko me auki ne? No ihan sama, saadaanko vai ei saada. No niin, no joo. Päästään kisaan vittu. Onks kaikki irti melkein? Yksi kiinni. 10 minuuttia aikaa. 40. Nyt pitäisikö nyt tehdä vaan tiukka juttu ja nyt vaan vedetään kaikki oikeesti huolella vuosiin. Jätetään se lämmittely vaikka ajamatta. Katsotaan kauan menee. Niin. Ketjut käteen tänne meidän hiekkaan. Muonen ottaa ne taskuun. Ota taskuun, ei siellä oo ketjua enää muonen. Voit päästä pois. Ei oo ketjua enää kireellä. Ota mä otetaan pois. Ja nyt kädellä se ketju, ettei se mene maahan. Se ei saa mennä maahan yhtään. Lasse ottaa sen, mä vedän työkalut, anna tänne. Nää menee tästä. Näyttääkö se ihan hyvältä? Nyt varikolla. Hippasit sä kun toi on mennyt palloon? On kyllä lämmötä. Se on varmaan ihan tos kun ollaan pidetty tässä pystyssä.
Ei tähän ei liittynyt mitään dramatiikkaa. Ruksunta rupes kuulumaan, mä ajattelin, että nyt mä pysäytän. Sitten mä katsoin alle. Ketjun lukka pitää katsoa, että se on ruopinut tapausta. Se on onneksi toisella puolella. Tarvis katsoa muutenkin tuo ketju. Kiva lähtää ilman harjoitusta. Aivan myky. Kädet käydään. Ajattaa alas. Marve. Siellä on ketju. Nyt se alkoi. Kaikki poikki. Kaikki ihan, ei poikki, oot ihan mutta. Ihan kaikki. Pois nyt sille. Mitä se teki? No niin. Sopisi lämpö. Ja kyrvättää housu.